Moi, mä oon Janne Kaperi. Tällä videolla testataan ja esitellään kolme erilaista Lyfkon sähköpyörää. Yhteistä sähköpyörille on se, että kun eka valitset se, että millä tasolla haluat, että se sähkö sua avustaa ja rupeat polkemaan, niin silloin se sähkö sua auttaa. Ja sit kun saavutat 25 kilometrin tuntinopeuden, niin sen jälkeen sähkö ei enää sua autakaan, vaan sit pitää pärjätä siitä eteenpäin lihasvoimilla niin pitkään, kun vauhti taas hidastuu alle 25 kilsan tuntinopeuden. Eiköhän lähdetä testaamaan. 28 tuuman Elinor sähköpyörässä on hiljainen, harjaton 250 wattin sähkömoottori. Pyörä on omiaan kaupunki- ja työmatkapyöräilyyn. Mukana tulee irrotettava lukittava Broadline 36 wattin 10,4 amperitunnin litiumakku. Vaihdejärjestelmä on tunnetulta valmistajalta Shimanolta. Moottori on moderni ja harjaton. Pyörä soveltuu 160-190 senttiä pitkälle ihmiselle. Alhaisesta hinnasta huolimatta Elinor on varustettu laadukkaalla King Meter ajotietokoneella. Valaistu LCD-näyttö näyttää nopeuden, mittarilukeman ja jäljellä olevan akkuvirran. Täältä voit myös helposti valita sähkömoottorin avustustason. Elinor varustettu LED-valoilla sekä edestä että takana. Suosittelemme, että pyörin tehdään ensihuolto 100-300 ajokilometrin jälkeen asiantuntevassa pyöränhuoltoliikkeessä. Lyfko Elias 27,5 tuumainen sähköpyörä on harmaa, 9-vaihteinen, maastopyörätyyppinen, urheilullisesti muotoiltu malli, erityisesti noin 175-185 senttiselle miehelle. Pyörä sopii myös hieman pidemmille tai lyhyemmille pyöräilijöille. Sähkömoottorin tehtävän avustaa polkemisessa aina 25 kilometrin tunnissa saakka. Moottori käynnistyy, kun polkeminen alkaa, ja pysähtyy, kun polkeminen loppuu. Sähkömoottorin saa myös halutessaan pois päältä, jolloin pyörä kulkee pelkällä lihasvoimalla. Edullisesta hinnastaan huolimatta tämä Euroopassa valmistettu sähköpyörä on valmistettu tunnetuista ja laadukkaista komponenteista. Sen erittäin hiljainen ja harjaton 250-wattinen sähkömoottori tekee ajokokemuksesta miellyttävän. Pyörätietokoneen valaistu LCD-näyttö antaa tietoja nopeudesta, ajetusta matkasta, akun varaustasosta ja avun tasosta. Pyörän XCM-etuhaarukka tulee suuntourilta ja siinä on säädettävä vaimennus. Vaihdejärjestelmä on Shimanon parempaa altussarjaa. Myös vaihteen valitsin on Shimanon parempi premium-malli, Rapidfire. Keskelle asennettu moderni Ananda-moottori tarjoaa paremman voimansiirron verrattuna etu- tai takamoottorisiin sähköpyöriin. Eliasin jarrut ovat Shimanon hydrauliset levyjarrut. Hydrauliset levyjarrut ovat paremmat käytössä kuin vaijerilla säädettävät levyjarrut. Sekä etu- että takajarrut aktivoidaan ohjaustangossa olevista käsijarruista. Mukana toimitetaan irrotettava ja lukittava Broadline litium-akku ja laturi. Erittäin tehokas LG-kennoilla varustettu 14 amperitunnin akku kestää noin 35% kauemmin kuin 10,4 amperitunnin akku, jolla useammat sähköpyörät on varustettu. Täysin tyhjän akun lataaminen täyteen kestää 4-5 tuntia, mutta saat noin 75% akun kapasiteetista noin tunnin latauksen jälkeen. Litium-akut kestävät monta kertaa enemmän latausta kuin muut ladattavat akut, jos niitä käsitellään oikein. Esiasennettu Elias-sähköpyörä toimitetaan lähes kokonaan koottuna. Jäljelle jää vain polkimien ruuvaaminen ja ohjaustangon kääntäminen oikeaan asentoon. Suosittelemme, että pyörään tehdään ensihuolto 100-300 kilometrin ajon jälkeen asiantuntevassa pyörähuoltoliikkeessä. Arvioitu ajomatka yhdellä latauksella on maksimissaan 75 kilometriä. Lyfkon eFold 20-tuumainen on kokoon taitettava 7-vaihteinen sähköpyörä. Se on käytännöllinen malli niin kaupunkipyöräilyyn kuin asuntovaunulomallekin. Se on helppo kuljettaa ja säilyttää. Pyörä soveltuu noin 150-180 cm pituiselle ja enintään 120 kiloa painavalle pyöräilijälle. Taitettava sähköpyörä on LED-valaistu edestä ja takaa. Ajotietokoneen valaistun näyttö antaa tietoja nopeudesta, etäisyydestä, akun varaustasosta ja avun tasosta. Mukana toimitetaan irrotettava lukittava 13 amperitunnin Broadline litium-akku ja laturi. Täysin tyhjän akun lataaminen täyteen kestää 5-6 tuntia, mutta saat noin 75% akun kapasiteetista noin tunnin latauksen jälkeen. Yhdellä latauksella ajaa jopa 80 kilometriä. Kilometrimäärä vaihtelee kuitenkin hieman maaston, tiepinnan, lämpötilojen, käyttäjän painon ja muiden vaikuttavien tekijöiden mukaan. Esiasennettu sähköpyörä toimitetaan lähes kokonaan koottuna. Jäljelle jää ainoastaan satulan, etupyörän ja ohjaustangon kiinnittäminen. Kokoamisaika on noin 5-8 minuuttia. Kaikkia pyöriä on nyt testattu erilaisissa maastoissa ja tässä nyt on tulokset. Elikkä toi Elias niin toimii parhaiten maastossa, niin kuin kuvitella saattaa.
etupään jousitus ottaa sieltä kaikki pomput ja kaikki, että toimii tosi raffisekin maastossa. Ja sitten kun mennään tähän Elinoriin, niin toimii hyvin urbanissa ympäristössä, arkikäytössä, työmatkoissa ynnä muissa. Mutta isoin yllätys, ja sanotaan positiivisen mielessä varsinkin, niin oli tämä E-Foldi. Nimittäin tässä oli tosi paljon niinku tenkoa, tällä oli mukava, easy ajaa. Sitten on niinku pieni, että tämmöinen todella pieneen tila. Ja niinku, tämä oli tosi hassu, mä niinku tykkäsin tosi paljon. Sun kannattaa käydä testaamassa, nimittäin tämä oli hauska. Ja tuo etumoottori, mä en ehkä edes tajunnut, että siinä on tuommoinen etumoottori, niin sekin oli semmoinen hauska pikku yllätys. Näihin pyöriin löytyy linkki tuosta videon alapuolelta ja kannattaa käydä testaamassa varsinkin tätä E-Foldia, jos vaan saat mahdollisuuden. Mä oon Janne Kaperi, nähdään seuraavassa videossa. Moikka!